Niin varmasti tapahtuu kolareita, katsotaan. Tango ampuma valmiin. Haluatko sä vaan kartan lukien? Ihan te... Kympisen. Hyvä. Mä kävin metapellomassa, mä reitin. Tosiaan Tango tiedoksi meidän RTO toimii samalla tulee johtajan. Eli toi nyt on bummeri. Se kun tätä tietä ja sitten vaan oikealle kun loppuu tuomaan ehkä muistaks. Tulee risteys vasemmalla, niin siitä käännytään heti oikealle offroadiin. Jep. Aa, kuule. Heitin tällä verkolla. Paikin iskarit, tulee varmaan takaa. Tanno. Tuleeko ne tulen ohjaus komennot täällä sitten? Vai onko joku eri kanava? Hoidetaan täällä. Niitä on vähän makuasia, että laittako tuohon keskelle aukeeta vai tänne metään suoja oikealle. Kyhdestä kiviä ottaa oikealla. Mentiin liian pitkällä. Eli jos on täällä. Pitäisikö tähän, että... Niin sitten näkis aika hyvin tuonne norttiin ja vestiin. Tehdäänpä sille, katsotaan. Onko tossa mitään volume-kontrollia? Mä siirryn vähän kauemmas. Onko mitään volume-kontrollia tohon autoon? Tappia hirrulla. Ykkönen tässä, ollaan about asemissa. Ovi 11, ovi 12. Joo, minäpä otan se ulos tuolta. Kohta räjähtää. Sieltä saapuu Alfa 2.
Joo, minä ajan tuon rakaa ilmasoihin tuonne norttisuuntaan 40 noin. Joo. Selvä. Sahtor rykee. Ryhmä tästä vielä ilmoituksia, että kun olette varmasti asemissa ja valmiit. Ykkönen valmis. Tää on kyllä turha tämä command ripaake, vittu istuu sen vieressä. Sun pitää komentaa mua. No, pitää olla aina kaveri, kenelle jauhata vähän. Mm. Elämän tarinoita. Kyse saattorille ilmoittaa. Ykkösellä havainti. Missä ykkönen? Ykkösryhmä. Ykkönen on nortissa. VRP maha noppata olu. Joo. Ykköseltä tietoa. Jostain Mike 1 alueelta on tullut aukon ylitte uraleilla vihollisen jalkaväkeen. Alan irtoamaan X-ray 0-X-ray 4 välille, ok. Kortsu. Ottakaa irti. Mitkä? Ja siirrä itses tohon X-ray 6 alueelle. Tuli pitkään. Mene. Joo, eli ykkönen on havainnut vihollista, irtoo X-ray 0, X-ray 4 alueelle. Tulevat ilmeisesti pohjoisesta, tuolta Mike 2 kautta. Joo. Käännä vaan Northwestin tuo putki. Onko se piippu vai putki? Onko se 20 millis raja? Nyt mennään siihen hardcore-autismiin. Niin, kyllä. Tässä Honkoselta kysyy äkkiä. Se tulis vahvaa mielipiteet. Kakkonen. Tää mitä havaintoa mielestä? Ei oo tullu. Valmistajan sana. Jos ei kohta mitään kuulu, niin alkakaa siirtyä tonne AA11 asemin lähelle. Kaks. Eli kakkonen ei oo kuulu mitään. Lähtevät kohta varmaan pohjoiseen. Näyttää siltä vihollinen tulla pohjoiseen. Kolme ovikellot asemissa. Kympisään, hyvä. Pyytäisi, että heitin, niin suunnattaisiin tonne ovi 11 alueelle. Tango suuntaa ovi 11. Heitintä suunnattaa ovi 11.
Sieltä voi joku massiivinen AFI-koukku nyt tuolta pohjan kautta tulla vissiin. Minkäslainen helikopteri niillä oli? Se oli joku MI-8, semmonen kunnon lihava paska. Joo. Riittävän iso, et varmasti osuu. No se on semmonen, että... Tanno suunnattu ovi 11. Jos se tästä nyt yli lentää, se kyllä tippu kuin rukkana. Kerro. Paljonko tässä oli vöitä? Mitä se näyttää? 1+5. Joo. Ja ykkönen tässä vielä, niin havainnot perustuu siihen, että 2 Uralia ollaan nähty. Ykkönen on nähnyt 2 Uralia siellä pohjassa. Sehän tarkoittaa, että se on ainakin 2 ryhmää sitten. Eli kyllä sitä yksi joukkue varmaan ainakin tulossa. Onko niillä oli yksi joukkue vai onko niitä 2? Onhan. Tässä on vissi enemmän JV:tä kuin äskeisessä tehtävässä. 10. Kakkosella ei ole havaintoja. Jatketaanko vai lähdetäänkö liikkeelle? Liikkeen. Me kakkonen irtoaa nyt tuolta meidän eteläpuolelta. Mihin ne on siirretty? Ne on siirretty... Menevät muistaakseni tuonne AA1-asemme, eli tuonne X-Ray 4 pohjoiskukkula eteläpuolelle. Tässä kävi silleen, miten tuntematon arveli, että tulee tuon pohjaisen haltuun. Kymppi, no. Ara 1. AA 1 valmiina asemissa. Kymppi sai AA 1 asemissa. Break, break! X-Ray 4:stä pohjoiseen vaunujen liikettä metikön keskellä, jossa on alueella X-Ray 0, X-Ray 1. X-Ray 4 pohjoiseen... Vaunujen liikettä X-Ray 0, X-Ray 1. Elikkä ne on tullut ihan vituun, ne on vittu vetänyt Afrikan pohjasta. Joo, nyt lähettä vittu, lähden se mä haan out. Joo, ihan tehdä. Kyppi sai tän äsken. Ykkönen tiedottaa, vihollista on jo X-Ray 0-X-Ray 1 alueella. Joo, vihollista X-Ray 0, X-Ray 1 alueella. Heidi vois pippuroida sinne X-Ray 0, X-Ray 1 väliin. Tango. Kolmanne, kymppi. Kolme. Tekää etenen ovi 1-1 pistel. Kolme. Kymppi 2. Kymppi. Vittu, tuli lyhyen. Mennään X-Ray 3 mettään blokkaan.
Menkää vaan. Kaks. Menkää sinne A1-2 vaikka yli. Tango ampuu X0, X1, joo, onko siellä pohjoiset loski? No niin, let's fuck! Let's go! Mihin me ollaan menossa? Krasnostavin kyllä, sen kirkon pohjoispuolella on semmonen aika kivaa pihaa, niin mennään siihen. Tango ampuu. Ykkönen kontaktissa. Ykkönen on kontaktissa. Tää on pihaa, eli on laitulinjat päälle. Mihin sä oot matkalla? Tuonne Krasnostavin kyllä. Joo, kato mulla jotenkin kölähti toi peli, niin... Noniin, oot kyvs. Joo. Olshan kukkulalle jossain jotenkin. Onks se nonna siellä? Joo, täällä olla. Horjesta. Nunna vanha saatana. Ei nyt niin vanha vielä, mut saatana varmasti. No ihan aparta. Tuli komento X-ray 0, South East. 150 apukaa! X-ray 0 saa 150. Noo, katotaan kuin pitkään. Ne muuten ihan oikeesti tullu sieltä pohjoista. Kuuleeks alla? Täp! Joo, me ollaan nyt menossa, tai on menossa takasin. Pitääkö sut heittää johonkin? Särkee tai tuota haavikin. Mä en sit tiedä, jos ne pahtaa tuolla pohjoisessa kohti itää täysiä. Allu. Nunna ei saanut. Kakkonen menee blokkaan. Puhetta. Loppu. Ui jumas, tästä näistä. Puu vittu. 15 menee Milanin kanssa myös. Toistatko sijainen loppu? 10 A1. Laitan nyt tähän. 10. Otettiin irti ykkösasemista, otetaanko kakkosasemat vai irti? Raaka ampunut. Unloadon särkeen. Mikä totta meistä teidän kundit on tällä hetkellä kyseessä? Ottakaa A1 irti, tullu yksi. Joo, mä miksu kunnersi, jos tuo nunna pitää viihonkin, mä kähäyttämisen. Joo, pitääkö viihonkin? Mikä tää sijainti? Osoita kartalla. Nyt ollaan tässä. Check. Missä? Tuli komentoja X-ray 4, Northwest 2500, 200. X-ray 4, Northwest 200. Vaalean uripat, onko vihollista? Pystyis lahtaa ryhmällisen. Mikä suunta? Ola. Tää tykin suunta, en näe lukuja. Siihen ammutaan nyt KRKK-ta, onko se vihollista? Odota, en näe. Niin tuolla. Se on ykkönen ainakin kontekstissa, oota, en näe vielä. Tuo auto nyt metelöi tosi paljon vieressä. Sammutan. Siirrä se vähän pois. Vihollista X-ray 4 päällä, eli... Ei se oo vihollista, mitä mä näin äsken. Ei oo enää... Toinen kakkonen ampui vihollista X-ray 4 ympärillä nuorta. Vitsi, siinä oli ryhmäliä vihollista. Joo, X4 ympärillä vihollista. Sillä jos näkyy, niin sitten ei kun vaan vittu antaa main. Joo, nyt on vaan liian myöhäistä vain. Mä enää näe. Tuon rekka on vähän tiellä tossa. Pakita. Onko tuli vapaa? No jos siinä näkyy, niin tuli jopa.
Hyvä, teillä on se, että sun just sinne meni se pitääkin. Joo, siellä oli äsken ryhmän ja vihollista, kun RKK ampui sinne, näytti vaikuttavan hyviä. Joo, siellä on vielä omiakin. Ykkönen. Kolmannen. Saisko jenkki vitoselle kyyri? Ramu. Kiitos. Hyppää ambulanssiin. Sekos koneet, niin tota joutuu hippailen ties mistä. Mitä helvettiä? En oo vielä. Tää niin taata brittiläinen. Tanko ampuma valmiina. Toisen puolen. Jes, kiitos paljon. Ja villit laulaa jos pystyy. Ambulanssilla, kun sä lähti. Se lähti ambulanssi. Mä luulin, että sä puhut sulle. Täällä on käytännössä koko... Hei, mä kuulen helikopteri. Tykin suuntassa helikopteri ääni. Kuitti, ottakaa jenki kolme. Jenki kolme siellä. Ykkönen, kakkonen, onko siellä kakkosen ja järjen? Ilmoitit sä tosta kokuhavaimista. Ilmoitaks se? Suunta. Se kuuluu tuo jostain etelä. En nää. Etelässä on havaittu helikopterin ääntä, ei vielä näkö havaittu. Kato, kiikarone tonne mun taakse mettä, ettei kukaan nyt sieltä. Kolmannen pisteellä ohi. Mä tähystelen tonne kopterin ääntä. 10-2 kiire. Jos on vaan antaa X-ray 2 länteen, elikkä ne on tuota kiertää tuon kukkulan pohjoispuolelta käytännössä. Onks sä saanut silmiä siihen? No mä, mun pitäis mennä tuonne korkeammalle. Vitsikö noi aidat saisi tosta matalaksi? Nähän lähti. Jos se kato, on joku ryhmällinen vihollista tulee, niin näkee sit tota mettäaluettakin. Jep. Kakkonen. Vihollisen vaunu on X-ray 1 itää siinä metsän reunassa. Joo, kuit. Tällä hetkellä lastaavat ilmeisesti miehiä kyytiin. Biossa. Negatiivi suoraan X-ray 1. Tanko vaikuttaa vihollisesti. Me ollaan jotain meidän ajalla.
Mitäs siellä näkyy? No oma auto, oma, olisiko oma Milani tossa, eikö oma se KR-kokko tossa vestissä. Ampun tuonne kukkulalle päin ehkä. En osaa sanoa, että mikä tämä on juttu. Mä en näe siellä ainakaan mitään liikettä. Joo, ei näe liikettä. Vihollinen siirtyy XC1:ltä northeastiin 100. Jalan vai ajoneuvo? Vihollinen siirtyy XC1:ltä northeastiin, eli no ihan tuolla kunnon AFI-kakkoa vettältä pohjasta. Sillähän mekin vedettiin silloin viime pelissä, kun pelattiin tätä samaa kaltaista, muistatko? Heitin kakkonen, siirrä heitintä northeastiin 50 metrin välein, 200 metriä. Pitäisikö toi teidän ajoneuvo siirtää ilmasuojaan? Täp! Pitäisikö toi ajoneuvo siirtää ilmasuojaan? Ajoneuvolla vai jala? To katso, no... No ihan sama, että siis... No ihan sama kyllä. Siinä on selkeä suojainen, jos se nyt tuota tulee ampumaan. Ne purki, kun mortari ampuu. Onko tullut yhtään ruumiita vielä? Toista. Onko tullut yhtään ruumiita vielä? No ei vielä. Äsken oli, oli alussa silmät tuonne pohjalta, mutta vähän myöhästytty. Mitä vittua tuo pommittaa tuo... 10-3, tango 15. En tiedä. Mihin ensimmäisenä ammuitte, niin siellä on kovasti jalkaväkeä edelleen. Nyt vihollinen vettä kun AFI-kokkoilta pohjoiselta X-ray 1 alueelta. No ja, pitäisiköhän mun mennä ambulanssille sinne ja sanoa, että älkää menkää. En tiedä. Tai sit sanotpa, että antakaa mennä, työllistävä vaikutus. Kyllä. Kolmannekin. Onko teillä pitkää? Ei. On. Kolmasella vihollista X-ray. Voitteko ottaa kakkosen ryhmän ja ottaa yhteyttä ja kysyä, missä puoli ryhmää? Isketään heitä selkään. Eli kakkosen ryhmän johtajasta, missä ne on? Joo. Hei, tota tämmönen... strateginen kysymys, et... Kakkonen. Aukeen eteläpuolella, vihollinen aukeen toisella puolella, X-ray 1 itäpuolella. X-ray 1 itäpuolella vaan. X-ray 1? Joo. Haluatko kyydi? On meillä auto. Eli mulla on ambulanssi. Meillä on korkeaa. Eli kakkonen... Kakkonen on X-ray 1 itäpuolella. Tuolla, jos kartta nyt tuolvissa. Okei, okay, mennään sitten sinne. Tiedä suoraan ainakin 100 metriä northeast. No, kiitos, niin. Joku auto tuolla. Tuolla tota, lentokentän pohjoispuolella äsken. Pikku vesti. Se on Milani. Näytti omalta, joo. Ykkönen 15. Tuosta tämmönen kysymys, onks meidän sauttipuoli kokonaan auki? Ykkönen. Siihen oli on. Pohjoisreunaa vihollista, ainakin ryhmällinen ja mahti yks vaunu. Ehkä ihan pohjoislaitaa hiipii. Kyllä juuri näyttivät sinne teille päin lähtevän. Se on auki. Siellä oli kakkonen ja myöhästön myö tultiin, alettiin erittää ne ja kakkonen meni hei, tuonne. Hei liikettä nyt tuolla saavutussa. X-ray 3 tasa luultavasti. Tuolla kukkulan päällä yksi kaveri menee sinne. Se näyttää, ei mitään järkeä, kun se on selkeä. Vihollisen vaunu sinne niin X-ray on vittu. Ykkösestä itään metsän reunan pohjoisella. Sulu ykköseen jossain siellä. Nyt se menee vasemmalle. Vähällä singolla ei tuhoutunut, mutta ainakin vaurioita. Ilmehti kaks kohdus. Oot sinne tulee vaan. Ihan varmasti oma, mä en nyt tunnista. No niin, no se ei oo hirveen vaalee toi uniforma, vaikka se on ihan varmasti oma, kun ei se nyt selin tänne päin oo. Meillähän on Woodline. Kyllä ne vaikuttaa sieltä teidän päin. Ottakaa asemat sieltä kukkulan päältä. Meillähän on britti TPA. Joo, ei se on niin kaukana, että mä tunnistan. Mut ei oo niin vaalee kuin noin, mitkä oli tuolla aikaisemmin takana, että oli ryhmäinen vihollista. Mä en tiedä mitä vihollista. Helikopteri ehkä idässä. Missä on itä? Mä oon aina kolmassa. Vasen. Aa, ja vasen. Kympi. Just. Se tulee auringon suunnasta, jos se tulee. Kympi. Kyllä.
No ei, omia oli sillä, sulla on yksi. Saako miksi? Omia oli, sulla on joo, yksi. Joo, sain. Vittu toi... Kyllä se kopteri on tuolla tykisuunnassa. Tango. Kuulet sä sen? Ammustellaan. Kuulen. Koko ajan kääntelee päätä ja pituusti paikallista sitä. Aika hyvin. Se on just niinku... Tangolla otti vähän tappioita, meillä on yksi heitin tipahti ja... Oikein. Heitin X-ray 1 South Eastiin 200 metriä tien mukkasen eteläpuolelle etenen. Helikopteri suoraan idässä kun... Mä kuulen vihollisen no, äänen. Mä oon ihan varma toi koku mitä mä kuulen. Ja toi oli vähän saltis. Näette valkoisen savun, niin siitä eteenpäin hoveraa ihan pelkästään siellä. Mä oon ottaa ihan pieni. Näette varmaan enemmän äänä. Kymppi kolme. Kakkonen näkki ja koopteri riittää ampu alu. Tuolla meidän on kentän päällä. Suoraan i... Joo, säästä voiton. Ei. Joo, on tosi kaukana. Hyvätti nää menee nopeesti. Ada 2 tiedottaa, kopteri oli South Eastissä. Meni Eastiin, ammuttiin sitä ja se kääntyi tuonne, menneet takaisin South. Täällä mun mielestä kaksi. Nyt ammutaan tähän. Joo, jo, pois. Pitää savuuttaa. Mä savuutan tuon ja... Otan se. Missä? Kaikki vihollisi vaan. Mistä on? X-ray 1 itään metsän reuna. Päällä. Tällä ei ollu harhaluoti. Se on ainoa mahdollinen suunta. Uiii vittu! Joo, mä lähden vittuun. Moi moi! Moi! Laita miksut tota siihen vaadamaan, ui vittu. Tango 15, se X-ray 1 itää. Lol, apu. Auki on masinon vihollista ympärillä. Kävin tajuttomainen paikka. Paikka, että sä itse. Sain. Paikkan. Mä loadaan. Break. Kolmonen raskassa kontaktissa, X-ray 0 maasta, sitä kahdesta suunnasta tulta. Tango 15. Northwest-suma aukiosta. Northwest-suma aukiosta. Ne hajautuu ihan kentään. Häätä. Auton kyyti. Oli vähän irti noista valmista savuista, kun kopteri lähestyi. Oliko loadattu? Tulee miksi kyyti. No missä oli kopteri? Oliko saatus? Se oli äsken oikealla. Oletan, että kakkonen on melkein käytännössä tuottu siinä X.
kamera oikealla ei näkee meitä. Nyt kannattaa liikkua pois, se voi ampua. Mitä on aika punkkereita? Olisiko missä järkevä asema? Olisiko yhtäs? Varmaan tässä on ihan ok, jos... Milan? Unloada. Joo, ajan auto. Saatanamoinen vaara nyt tonne norttiin. Ykkönen 15. Ykkönen. Ajan auton tohon vähän oikealle ilmaisuihin. Vihollisen helikopter Southwest kaukana kun... Kuitti sai. Ei oo visuaali. Tanko. Ykkö vaikuttaa X-ray 2 itään 400 metriä. X-ray 2 itään 400. Siihen mettän laitaan vai... Mä tuon aaton tähän sen ihan veren, aion veren nyt vasta nopeasti. Vähän sisäänpäin sitä metsä. Joku 200 metriä sitä metsä päästä sisään. Tango. Tango. Eteen sijainti se medikki yrittää etsiä. Lentokentän itään päätetä. Kenen tässä kaipaan tietoa sitten, kun se niiden BMD-porukka lähtee liikkeelle. Niin tiedä, mikä se on valmistaa. Ykkönen 15. Nämä ajoneuvot, mistä puhut, niitä ei ole nyt hetkeen näkynyt, että luultavasti ne on lähtenyt pohjoisreunaan etenemään tai mennyt metsään piiloon. Mikä tilanne siellä on? Vaikimeen vasemmalle. Ammutaan. Tos. Vaikimeen vasemmalle. Mitä pittua on? Mikä tilanne ryhmillä? Siellä on nortissa. Nortissahan ne puske. Sieltä taas tulee. Kaikille ilmatorjuntahan kykeneville, niin se kopteri hoveraa alfa kakkosena vastuualueella. Kopteri hoveraa alfa kakkosen vastuualueella, elikkä... 50 radista. Juurikin sä saat vestis. Kakkosen viimeinen partio on jänki kolmosella. Me irtautu sen täällä. Näkään kahtot sä. Nords. Ovat irtautumassa itään, kun lyhyellä heihin saa. Kolainen haltuus. Mihin sä haluat niiden linnoittaa? Viholliset liikkuu X-ray ykkösestä Eastport East. Toista. En tiedä, mutta ehkä sillä helisellä se kuuluu jostakin tuolta sitä kopterin ääntä, mutta... Siis mä kuulen se koko... Ui vittu, ampuu vähän paskus irti. Se on niinku... Ootas... Ottiko joku omaa B-mikki äsken X-ray-alueelta irti? X-ray 4 ja sit X-ray 7 välissä. Ykkösen jämät... Ei, kakkosen jämät ottaa siellä irti juuri jossain X-ray 3-alueella. Se on niinku tarkka ampuja. Mut joku ajoneuvo tuli kovaa X-ray-alueelta, enkä ehtinyt nähdä oliko BMD vai joku meidän läntikkö. Joku läntikkö on jäljää aina. Sillä metsässä X-ray 3 pohjaspuolella liikkuu vihollisen pemareita, olisiko se. En tiedä
Oho, mä oon otin osumaan. Ja kohti lentokenttää. Jos tällä nyt leviin, niin tilanne ja muuta voi kertaa aluetta. Jenkin alueelta sitä aluetta ja tuota mitään liikettä ei aukiolla ole. Tohon suuntaan. Kaks, edelleen se vitun kopteri, se hoveraa tuolla etelässä, Southwestissa. Kopteri hoveraa Southwestissa, kun... Tähän sille, että nyt lähdetään, että otetaan tuo paska kyytistä, mennään sen Southwestissa hoveraa sinne ammutta alas. Olisiko toi helpompi dragää tuohon lähelle suojaa ja... Pistossa tiedottaa, sanotaan, että ryhmä... Mä ajan siihen, se etten. Mä loadan. Se kannattaa mennä sisään varmaan ton tota pelkäjän paikan kautta. Tai sit otan sen jälkeen sen. Valmis. Ja otanko tiedottaa, että äskenen havaintaakseen Ota vaan näppäköstä. 15. Suuntamalta on menee. Kuitti. Suunta 22. Ykkönen 15. Ykkönen. Sanotaan, että X-ray 1 ja jänki 3 puolessa välissä liikehinta. Se liikkuu nytten. Toista. X-ray 1 ja jänki 3 puolessa välissä liikehintää metsässä. Selvä, me odotellaan tällä jänki 3. Ja pysyy suunta kopteri siellä. Joo, unloadon. 3 tiedoksi, korjaa 1 tiedoksi, se oli 2 ajoneuvo, mikä viuhahti hetken aikaa. Selvä. Tiedottaa, että siellä samassa maisemassa on nyt yksi vihollisen ajoneuvo. Tuu tähän nyt, kuuntele. Enemmän oikealle. Nyt kääntyy oikealle enemmän. Takaisin mihin me oltiin äsken menossa. Eli sinne A, jälleen oikealle. Nyt se menee tuon rakennuksen ylä takana jossain. Kovenee ääni. Mm-hmm. Se varmaan menee tuon... Se on nyt varmaan tuon rakennuksen katveessa. Tango. Vituun räkkö just tässä. Tango. Joo, vittu se meni matalaa. Se on just tuon rekan takana. Voi perkele. Siirretään pois. Kipaletta ja yksi heitin käytössä. Tällä hetkellä vaikutaan kahteen vihollisen vaunu X-ray 1 sitä easy. Joo, siellä samassa maisemassa on jalakana tiesiässä. Joo, sinne me pyritään vaikuttamaan tällä hetkellä. Kuit. Kynän tiedustele, eteneekö se vihollinen kohti itää sieltä X-ray 1 vai jököttääkö ne paikallaan? Ääni kovenee. Ykkönen 15. Tuossa se pyörii metsän reunassa. Ei tuo nyt hirviä vauhilla ainakaan etene yhtään mihinkään. Nyt en minä kuule mitään. Se on nytten oikealla. Liikettä, jotta äijä juoksee tuolla... Korjaa. Kakkonen radista. Onks ne omia? No on omia. Joo, omia. Oli paskat housuun jälkeen. Tango. 15. Tango. Pystytkö ampuu muutamaa kipaletta tohon X-ray 3:sta pohjoiseen? Kopteri on nyt suunnassa
30 astetta oikein. Semmonen metsäkaistari kahden aukion välissä. Pumppu, tuo ison pumppu. Joo, just aloin maalittaa samoja kohteita, näin siinä loistava. Se on kaukana, ei varmasti, se on kukkulan takana. Ja yksi pitää olla ykkönen. Ratkonen radista. 15. Joo, me alkaa. Joo. Ykkönen tiedostelee, onko kolmonenkin täysin menetetty tapaus? Radisti käy häilyhyössä sen kysymys. 15 tiedottaa yksi vihollisen vaunu ja sanotaan ryhmällinen vihollista tuossa X-ray kolmosesta pohjoiseen kahden aukion välissä oleva metsäläntti. Ei vittu, ne on jo kohta sillä lentokone. Tannolla myös silmät vaikutan. 15 radista. 15. Voimistuu ääni. Mulla on kakkosryhmän partio varustettuna Car KK ajoneuvolla. Tällä hetkellä nyt voimistuu, nyt saattaa tulla chanssi. Odottavat käskyä. Keksi heille joku tehtävä, niin minä välitän pian. Pummeri, pyydä. Siinä on vittu! Suoma! Kopteri alas! Oi! Siinä hei! Vitsi kun tässä on high five. Ilmoitahan eteenpäin. Loistavaa. Huhhuh. Champions. AA15. Mitäs sit me tehdään? Onks tää tässä? Ei vittu. Sitten lähdet tuon lentokoneen. Sitten lähdet tuolle vittu lissää frakeja. Mäpäs perruutan niitä loadas. Radisti tiedottaa tehtävän välityksessä kakkoselle. AA2, 15. Onko tietoa? Onko loadan heitä näkynyt toista? Leak. Kuitti. Onko vaikuttanut siihen viholliseen JVC ja vaunuun, ei havaintoo sitten mihin se vaunu lähti. Vittu, että oli hyvä laakas, koska se just oli menossa tuli ladon taakse. Joo, niin oli just menossa katveeseen. Niin, sitten. Lentokentälle tulleesta pohjoisesta, niin saa se kuin hyvää koloa, niin... Joo, joo. 15, Redi. 15. En saa mitään yhtä, kun on ollut millään lailla. Huittu. Ykkönen, 15. Ykkönen. Lähetän teille taistelun pariin lisävaksuksi. Täältä jänki. Varma. Onko sulla siellä lentokentällä mitään puolustuksia, jos ne ryhtää suoraan sinne? On siellä. Sitten se joku. Sahtor rykee. Sahtor rykee. Kummeri sahtor. Puolen hetki kakkonen. Ei mene liian pitkälle. Break. Nyt tulee jänkiin kolmoselle vaunuun Nordbest. Tuo. Hieno paikka löytää. AA1 siirtyi Zuluun 5, elikkä. Ykkönen kuulee.
Missä on Zuluvitoon? Zuluvitoon ei ole. Aa, se on tuolla etelässä. Tuolla. Aa, tuolla. Okay. Mä tarvitsen kyllä värät. Onko nämä medikit vielä hengissä? Tää kysyy. Käypähän kysyy, niin tulee tyylikkästi noutua. Meitä on pillit päällä. Joka, sun pitää pyytää se, mutta sä vaadit sen pillien kanssa. Ykkönen pyytää KRH:lta Jänkii kolmosesta Nordvestio toi ohut metsäkaistalle, niin siihen vaan. Missä on Jänki alue? Jänki kolme Nordvest metsäkaistalle. Jep, kun se kaistalle mettien välissä. Oletko nyt ihan iisipäädyssäks mä olen? Sen niin kuin sinne länsipuolelle. Eli sitten menee tuo tie, niin siihen metsäalueelle. Kyllä siitä rakennuksesta. No, missä on Jänki alue? Vihollinen jalka ottanut nyt vaan tulemaan. Mest pohjoiseen. Jänki alue mest pohjoiseen. Joo, siellä on kuulemma vihollista. Katveessa. Ei saatana. Tiedätkö mihinkä mä katsis laittaa, tiedätkö se? Ai kun niin, hei, ne varmaan ottaa ton Jänkiin vitosta haltua, ottaa sieltä hyökkäyksen. Ihan varmasti. Tästä me, jos tonne Eastiin päästä johonkin. Hyppä kyt! Ykkönen avaa. Ne ottaa sen kukkulan haltuun, niin sit pitäis saada semmoset asemapuolista saattaa. Ambulanssi. Mä pyskään tuossa... Onko tota verta? Verta on kyllä. Istuppa siihen. Minä pyskään tähän istu. Losta lotto plate. Mä käyn hakee sulla verta. Ota ihan. Miksi kuuluu? Tässä. Joo, elikkä tota Jänki kolmosta Westiin tuo mökki, sillä on painanne, siellä oli vihollis. Okei, kuulun. Morttori ampuu siihen. Morjesta. Täijät. Huipput tunnelmat niin. Tässä näin just tipun. No niin, onko teillä mitään mitä voitte tehdä? 15. Jänki kolmosesta Westiin 400 metriä vihollisen BMP. Tämä ampuu. 15 kuitti. Niin meillä on tuo Sergei tässä näin, me hakeuduttiin tähän asemiin, että jos vihollista tulee tänneestä jäkistä. Ajakaa tuota teidän rekka metsään piiloon ja Sergei johonkin tähän asemaan silleen, että pystyy ampuun suuntaan North-West-West kautta North-West. Ryki, sä oot nyt saamassa. Tuolla on vihollista nyt Jänkiin 4. 700 millilitraa verta, oot paikalla. Eikö tarkoita Jänkiin kolmasta lähteä? Joo. Joo. Ryki, mä unboidaan. Jees, tuo voi toteuttaa, minä otan verta. Sulla on nyt niin. Yksi vakava sirpalahaa. Oot sä sitonut sen? On, jotta elastikki on joku ikkuvat plotti on laittu. Okei. Pistänkö pari HE:ta sekaan? Sen pitäis olla ihan hyvä. Jees, nyt nuo väritkin tuli ainakin takas. Joo, sä oot vielä 400 millilitraa menossa. Odottele vaan. Jes. Onks sun mitään kipui? Ei oo sydänvahakka. Joo, se on ihan normaalia, se on tosi alhainen. Ajan rekaa tuonne piiloon. Se on tosi alhainen verenpaine. Kohenee tosi. Tää 90 millilitraa menossa. 15 tiedottaa, vihollisen rekka kiertää Jänkiin. Jänki kolmasta pohjoiseen, kartan reunassa kanssa vihollista. Jänki kolmasesta, ihan sitä peliä on reunaa, me kiitään.
50 milliä. Perinteen. Okei, mä täystän tonne vihollisen verran jänkiin. Kuit. Myös jänki kolmosta, eli suoran pohjassa on joku vihollisen räkkä aija. Vielä kun 50 milliä meni, sen sä olisit valmis. Noniin, sä oot valmis. Tarko joo, kiitos. Mä oon kiitos. Alueen savuttamista. Meillä on savuja ihan reilusti. Mä näytän, mihin ammut. Joo. Tuolla kun on toi oikeinpuolimasi savu. Joo. Niin sinne rinteeseen silleen, että levität tonne vasemmalle vähän. Eli ammu ainakaan tonne alamäkeen oikealle kovin kauas. Joo. Anna siis suppressiivista halut. Joo. Semmosta, että sirpaletta sinne metsään. Sit sinne vähän eteemmäskin ja vähän vaikka alemmas tuohon niinku savujen välille. Aika nätti. Katsotaan. Savoilla näkyy. Kuoli. Sit sinne vielä eteenpäin siitä savusta. Tuolla näkyy vihu juoksee. Siinä auki on ihan pohjoisreunassa. Tai etureunassa. Juuri siellä, vähän ylemmäs. Vielä vähän ylemmäs. Just sinne. 15. Kuoli. Ilmoituksia. Ammu vielä vähän. Ammumme tällä hetkellä Sergeillä sinne samaan kohtaan, mihin ampui tango. Lataa. Siellä on se biomisia ainakin näkyvissä. Pemaarista ei mitään tietoa. Onko se kuorkki tulossa nyt täältä laitaan meiltä vaan täältä? Hitto mikä hajaa. Ei oo itse mitään tietoa siitä. Ykkönen biisi. Boomeri Sampi, mikä sulla on sijainti? Radisti on X-ray 300 eteilään kolmasta. Jos kerkii... Onko siellä ketään elossa? Joo, mä tuen tässä hetkellä. Eikö se kuole perhana? Niitä vihollinen on irtautunut ilmeisesti osittain X-ray 300. Se ei tosta kuollu, niin ihmettelen. Jatka Sergei sinne samaan paikkaan harvaa tulta. Joo, näkyy vaan niin hyvin, niin mä oon mun mieluummin siellä, missä näkyy viikko. Joo, tottakai, joo, tottakai. Siellä vaan näkyy niin kuin ne paikkailee noissa puskissa. Paljonko on vyötävillä? Joo, radisti tiedottaa vihollista irtautumia. 30 tällä hetkellä plus 1. Nyt näkyy sieltä taaempana liikettä. 15 vahvistaa. Mä en vitti hirveesti nyt ampuu muuta kuin varmoja. Ja sit mieluummin sieltä mä näen kokonaan niin enemmän kuin yhden. Kuulostaa hyvältä. Se äsken viimissä oli se valkoinen savu, niin se takana oli rykevissi. Ryke, pidä välillä huolta tosta ihan pohjoisesta, kun sinne on yksi ajoneuvo päässä. Hei, vaunu tuolla. Kuit. Radisti näkee 15. Tuomis kaatu puu. Tohon me ammutti äsken. Ykkösen vanhassa asennossa savuun näet. Ja sit maalisti jotain liike. Vähän ylemmäs. Vähän ylemmäs siitä oikealle. Ja mut toi on ukko, mut sit toi on niin. Vaunumia on mun. Nytten kattokaa. Tuolla missä näette vaunu? No nyt näytte. Tohon mistä se ampuu just. Koht se ampuu tänne näin. Voiko Sergeillä ampuu vaunu? Voit sä ampuu telaa varmaan. Voi se ampua, mutta ei haluu mitään. Viholliset. Tohon mihin mä ammun, niin siinä on vaunu. Mulla on nyt 70 enää. Älä ammu ennäs. Joo. Se saattaa ampua tähän näin, se voi saada visuaaliin. Joo. Joo, ota tämän Sergei irti, mä ajan tuon. Se liikkuu. Joo, nyt Sergei vittu, se saattaa. 10-1. 15, lähetä. Luodon särki. Tanko ampuu häiritseviä savuja X-ray 1 jänkki 3 väliseen maastoon. Sergei äijät. Okei. Tä? Kun saatte tilanteen, niin ottakaa irti. 15 radista. Tuolta tulee etelästä kohta. Jes, otan Sergei irti sinne mehti. Ykkösillä oli ryhmäjohtaja maissa nää ottamassa uutta miestä radion varten. En tukka, mettä. X-ray 3:sta kohti X-ray 1:stä ne KRK-kolla osoittaa tuonne mehtään. Sinne varmaan muutama vyö vielä on, mutta kohta loppuu ammuksi.
Toi 15 äsken sanoi, että pohjoiset tulee vissiin vihollista ja pitäis ottaa irti. Kuitti. Kakkosta viimeinen kanta menossa. Siirretäänkö heiltä pois tästä? Vaikka taistamme siinä. Pyydä kakkosta ottaa irti. 15 ottaa irti tätä jänki neloselta eteenpäin. Tuli vähän jännät paikat, kun vauhti tulee. Sergei on käskenyt samoin. Pikkus. 15-1. Sain ehkä ryhmällisen vihollista. 15. Joo, kyllä sinne ukkoa lakoos. Vittu, nyt on kyllä, nyt on tästä kyllä hommi. Vihollinen kieltää pohjoispuolen jänki 2. Eikö mä sitten Nordvesti on sun vihollista? No. Käy vitun taloon tuohon. Mennään otetaan irti. Siis toi on meidän lähellä. Niin, onks se jänki 4? Se on toi jänki 4-osasta sä oot pisti. Eli me oltiin äsken niinku jänki 5-osesta vestiimettän laidalla. Oo, kuitti. Duoda duoda. Ykkönen 15. Ykkönen. Pyrkikää ottaa siten irti, että pystytte vielä liikettä. Muutamaan lentokenttää meidän muiden kanssa. Tää kukaan ampuu? Tää vittua. Jesus. What the fuck? He's fucking... Who reloads faster? Benny Hill material. Oh my god. Oh yes. Oh, and he blacks out. Fuck this. That was fantastic. Jesus, start. Just for reference, I had 14 frames during that whole encounter. Mixu took a fucking 54 R to like the center back of no armor and just like just shrugged it off. He's like, oh fuck man, what was that?